Body Horror yhdistää rock-konsertin ja musikaalin sellaisella tavalla, mitä mikään muu musikaali ei tee. Tämä on ihan oikeasti tosi hyvää rock-musaa ja meininki on niin riuskaa, että tämä on kaikessa päättömyydessään juuri sellainen, joka on jotakin ihan muuta kuin perinteinen musikaali, missä tunteista puhutaan laulamaan. Kyllä se varmasti se ihan aidoin sielu, mihinkä menestys perustuu, on nämä eittämättömän hyvät kappaleet. Ja toisaalta sitten nämä niin herkulliset hahmot, niin me tavallaan ihastutaan näiden hahmojen päättömyyteen sen esityksen aikana. Hahmot, jotka on riittävän outoja, jotta niihin voi, ei varsinaisesti samaistua, mutta tavallaan löytää niistä jotain sellaisia kiehtovia puolia. Tietysti, kuten sanottu, musiikki on eittämättömän hyvää myöskin. Tämä on show. Kyllä uskoisin, että kun kysyt, että millä tämä vakavampi turkulainen yleisö saadaan houkuteltua paikalle, niin toivotan heidät lämpimästi tervetulleeksi katsomaan, että josko tämä viihdyttävyys viihdyttäisi heitäkin. Uskon, että näin tapahtuu.